Joo. Hiukset. En mä oikein tiedä miten... Ei mulla oikeasti paljon mitään kerrottavaa, että mitä mä teen mun hiuksilla, koska mä vedän ne 15 eri nutturalle, pörrötän niitä puoli tuntia. Ainoa asia, mitä mä teen, mikä ehkä kuuluu normaalien ihmisten hiustenhoitoon, on, että mä laitan niihin muotovahtoa silloin, kun ne on pyyhekuivat. Ja sitten mä vaan oikeasti puristelen niitä tällä joka suuntaan. Ihan hulluna. Mä kiemruttelen niitä mun sormen ympäri. Ja sit niihin tulee tämmöset pikkuset... No okei, tohon nyt ei tullut mitään. Mut joka tapauksessa. Jäätävä pehko. Mut ei sillä mitään. Mä tykkään. Mä oon vähän ylhäällä. No ei se mitään. Niin. Nää on tämmöset. Sit kun nää tästä kuivahtaa lopullisesti, niin ne jää tämmösiksi. Nyt mulla on täällä takaraivolla tämmönen tyynypainoima, kun mä makoilin tuossa sohvalla. Joo. Siis mun piti tehdä tää hiuspostaus semmoset 3 viikkoa sitten. Mut nyt mulla on eka vapaa päivä viimeisimpään, 3 viikkoon logiikka. Niin, nyt mä sit tein sen. Jee. Mä oikeesti kerrankin semmonen, että vittu mä sain jotain aikaiseksi. Että, joo. Tämmöset näistä nyt sit tuli. Mut mä oon ihan fiiliksissä, mulla on vapaa päivä. Heräsin 1:00. Ja kello on jotain 4. Mä oon vieläkin ihan aamuissa täällä. Ei kai se mitään. Eikä kesällä pidä ollakaan kovin edustava. Tai aikaansaava. Joka tapauksessa. Mä sanon koko ajan joka tapauksessa. Tässä ei oo taas mitään järkeä. Hiukset on pörröt. Ainoa juttu, tai siis mä en harjaa näitä melkein ikinä. Mä teen ehkä kerran 2 kuukaudessa semmosen superhoidon. Mä käytän hoitoainetta, mikä on aika iso juttu mulle. Mä käytän hoitoainetta. Ja sit mä laitan sen jälkeen vielä semmosia kiiltotippoja, noita Dermosilin. Semmosia. Ja mitäs muuta? Mä käytän Dermosilin semmoista tuuheutavaa shampoota, ei mitään spesiaalia. Tai lähinnä mä käytän sitä shampoota, mitä on käden ulottuvilla, et ei mulla niinku mitään isompaa väliä sillä. Mut mitään semmosia kiiltoshampoota tai tämmösiä mä oikein käytä, koska mä ainakin huomannut, että ne rasvattaa hiukset ihan hemmetin nopsaa. Nyt mä laitoin tässä joku päivä värinaamion, kun mä olin tuolla Jennin luona, mun kaverin luona. Sitten minä unohdin, että ai niin, mullahan on vaaleat latvat. Vedin sen saakeli koko päähän. Meni nää latvat vähän tummiksi, mutta ei se mitään. Ja nyt ne on ihan lättäpäät. Joo. Nyt mä menen jatkamaan mun datausta. Mä latasin Spotifyn tämän vittu, anteeksi taas. Mä en oo sitäkään sanonut aikaiseksi niinku ollenkaan. Latasin Spotifyn tuohon mun uudelle koneelle. Ja me en voi popittaa sitä. Jos mun pitäis siivoa. Varmaan vaan dataan ja juon kahvia. Kuulostaa mun mielestä ihan hyvälle. No, tämmöset nää on. En mä tiedä, jos haluatte tämmöset hiukset. Mä en tiedä, haluuks tämmösen kuva. Joka tapauksessa taas. Jos haluatte tämmöset hiukset, niin älkää harjatko niitä 2 kuukauteen. Tai yleensäkään tehkää niillä mitään kourikaa niitä paljon. Kuulostapas jänskältä, kourikaa. Puristelkaa. Noin. Ihan jänsket. No mutta joo, mä varmaan tässä on muuten tarkennus ihan perseellä. Mutta se istut tässä. No, joo. Onko? Joo, no niin, nyt mä menen. Hei hei.